kiinnostaa. Nyt ollaan ahven paikalla. Ahven paikalla tässä ja tässä jo edellisenä päivänä tuli hyvin ahventa ja katsottapa nyt ensin näitä välineitä. Eli kun lähettää ahven kalalle, ahventa kalastamaan, niin sitä kysyttää monesti, että miksi pitää olla semmonen vapaa ja tämmönen vapaa, niin kuhalle ja ahvenelle, niin niille pitää olla omanlaiset vavaat. Eli tässä mulla on KP Patsin custom series vapaa, ahven vapaa, 3-14 grammoa on tässä heittoväli. Ja ja mikä niissä ahvenvavoissa sitten on erikoista, niin ne on monesti tätä käreistä joustavia. Jotkut vapaat on koko matkalta tämmösen erittäin joustavia, että se on sen takia, että se pitää ton käreen, kun ahve on semmonen kala, joka rävistää hirveästi ja rimpuilla, niin se vapaan pitää myötäillä sitä ahventa, että jos vapaa on jäykkä ja ahvenellä kun on ne leukapielet, niin on semmoista pehmeitä. Hirmu pehmeitä ja ne menee rikki. Elikkä jos on jäykkä vapaa ja se ei vapaa ei anna peris, se kun rimpuilla, niin se hajottaa sen suunsa ja aina se viehe irrottaa. Ja kuhalla just päinvastoin sitten, että kuhalla on se leuka niinku puuta, niin se vapaa pitää olla jääkkä, että se koukku lävistää se kovan leuan. Siinä on niinku ne tärkeimmät syyt, minkä takia ne vapaat pitää olla erilaisia ahvenelle ja kuhalle esimerkiksi. Tässä mulla on tosiaan tämä KP-paatsi, ja näitä löytyy verkkokaupasta. Löytyy ihan aloittelijan niinku starter-kittiä, missä tullaan perusvapaa kelaa. Voi lähteä sillä koettamaan. Ja sitten sitä löytyy valmiita settejä, missä on koottu hyvistä toimivista, mitkä on todettu hyvissä. Ja tuossa minä lähden nyt sairaalla, 353 sairaalla. Ja sitten mulla on tuommoinen 30 sentin fluorokarpon peruke. Siinä nyt siltä varalta, jos sattuu haakia pyörimään. Tämmöisellä perusikitekniikalla voit mennä pari kellasta. Sitten voi välillä nypyytte. Tuolla paikalla ja sieltä se otti, kato kun jää nypyttämään tuohon, niin nyt on kato, nyt on jo hyvä koko. Siinä on jo ruokakokoon kala. Tuommoinen joku 250-300. Elikkä vähän vaihella sitä tekniikata, välillä niinku pari kellasta tauko. Oottanut, että se menee pohja. Tässä nyt ei ole vettä kuin 3,6 metriä. Mulla on 5 ramman pää tässä nyt. Mutta vähän vaahella nypytellä ja tuo sitä, niin kyllä se sieltä ottaa. Sieltä venäs napsia. Sieltä! Se on jo ihan ruokakalaa. Nyt on pikku taako tuossa ja nyt otti oranssi. Katsokkeen mikä möykky. Se on yli 400. Tuo oranssi Bishunter TT. No niin, nyt minä olen siirtynyt uuteen kohtaan. Aloitin pilikkimään tuossa Bishunter TT:llä. Minä tulin ihan eri alueelle nyt. Ihan eri alueelle ja tuossa löytyy ahventa. Ahventa löytyy joka paikasta. Vielä on kiinni. Nyt alkaa olla semmoista ruokakokkoa jo hyvää, että mä löysin nyt semmoisen alueen, missä on ei ole niin paljon sitä pientä seassa, että on paremman kokousta. Se ei ole sitä ihan silippua. Bishunter TT:llä tuosta vihreällä pilikittää. Koko ajan kiinni. Ai ai. Kahtokke on hyvän kokosta ja on näläkä. Kato ihan vettä niellöö tämä koko tälli. Tosi syvälle ottaa. Tämä on nyt on semmonen kunnon syövä ahven tässä. Joo. Nousso. Oi ai ai ai. Kahtokke mikä möykky. On 400.
On, on. Ai, ai. Nyt tullaan möykkyä. Yli 400 on tämä kokonaisuus. Aivan mahtavata. Etiikin. Nyt löytyy syövä ahven ja hyvään kokoon. Mä tuossa jonkun aikaa sen pienen kanssa pikkuahventen kanssa tappelin tuolla ja... Mutta kyllä se löytyy, kun se ehti. Oi, ai, ai, ai. Vishunter teette, toimii, toimii. Oi, ai, ai. Kahtokke. Tasuria. Kalapeleen tasuria, niin pistin tuohon virvelliin tuonne. Tasuri ottaa kansa. Tähän sitten tuota viisi on tätä.
sieltä tuas. 500 teetellä, välillä vaihdetaan. Tasuurista rikkiä, jikistä tasuuria. Kaikkea mahdollista. Oi, ai, ai. On kunnon möykkyä tuossa. No viike tuosikin. Pitääpä varastaa noita minun jikejä nyt tuo aave. Joo, yhteenveto päivästä. Hyvää ahvenpäivä kaikkiaan tuli sitten tuosta. Alussa ahven oli siellä täällä. Pientä issoa sekaasi. Sitten löysin hyvän parven. Parve ja tuota... Sieltä rupes paukkumaan ja... Mulla oli ne tuossa sumpussa veessä nämä haavissa nämä ja meikä ruppee ne verestämään ja katsotaan sitten vielä loppupunnitus tuossa paljonko tuli saalista. No niin, katsotaan loppupunnitus. Siinä on sankollinen. Toista piste. Katsotaan tarkalleen. 14.64. Vettä on vähän pesyt tuossa välillä, mutta 14.64. Killo. Että ihan hyvää saalisilta tuli. Tuli, että. Mutta joo. Ei muuta kuin lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kyydit tarjosi allumacraft.com ja kalastustarvikkeet löydät vkstore.fi.